vasta allekirjoitettu 2 vuoden jatkosopimus HJK:n kanssa. Paljon onnea. Kiitos. Mitä se tarkoittaa? Mitä, miltä nyt tuntuu? Mitä tämä merkitsee? Tietysti hyvä fiilis siinä, että uskon, että meillä on molemmat osapuolella pidempään ja se tahtotila, että tehdään jatkoja. Nyt sitten tietysti niin kuin, sitten kun nimet on paperissa, niin silloinhan se on niin sanotusti selvä. Tietysti se tarkoittaa niin kuin jatkumoa. Et mun mielestä me ollaan tässä koko ajan päästy vähän eteenpäin ja uskon, että meillä on vielä tässä niin kuin, on tavallaan mittaamatonta potentiaalia ja pystytään kehittämään tätä meidän toimintaa ja yhdessä seurajohdon ja mun valmennustiimin kanssa. Niin niitä osia, mihin me pystytään vaikuttamaan, pystytään vielä tässä niin kuin terävöittämään. Miten tärkeää se on niin kuin tälleen kokonaisuuden kannalta tässä vaiheessa kautta, että tulee vahva mandaatti jatkaa niin kuin myös sanotaan urheilullisessa mielessä? No tietysti se on aina signaali siitä, että jotain on tehty oikein. No mä oon suhteellisen hyvä sulkemaan semmoista ulkopuolista asiat mielestä ja keskittyä siihen oleelliseen, että tietysti tässä niin kuin varsinkin nyt kun pelataan älyttömästi, niin tässä niin kuin pelejä tulee ja tulee tosi tiukkaa tahtia ja kaikki ajatukset on niin kuin siinä, mutta tietysti se helpottaa kaikkea sitä, että voidaan tässä samaan aikaan myös miettiä sitä, että mitä tapahtuu ensi marraskuussa ja joulukuussa ja tammikuussa niin kuin aloittaa sen suunnittelu. Kyllä, kyllä. Hei, sä oot aika pitkän linjan klubilainen. Kerro vähän sun klubitaustasta. Joo, mä Puotikylän Valti kasvatti siitä meidän joukkoon. En lähes sano mitään vuotta tästä, että siitä alkaa olla itselle kohdalla niin kauan aikaa. Mutta meistä tuli sitten HJK Vartio kyllä, josta sitten tuli niinku edari. Se oli sitä aikaa, säkin muistat, että tuli kaupunginosista muuttu sitten niinku edarikseen. No sitten mä en aikuisielmään koskaan pelannut HJK:ssa, mutta sitten tietysti koko valmentajaurani on käytännössä tässä ollut, että 2010 lähtien on ollut niin kuin akatemiassa ja sitten ainoastaan se Rops-vuos siinä välissä, minkä oli sen 1,5 vuotta pois ja sillä tavalla niin kuin kasvanut tosi vahvasti kiinni seuraa ja niin kuin voi rupea sanoa pitkän linjan klubilaiseksi. Kyllä. Ja nyt vedät päävalmentajana tätä meidän niin kuin lippulaivaa, jos näin voi sanoa. Miten sä katsot tulevaisuuteen? No, hyvillä mielin ja luottavaisin sillä tavalla, että mun mielestä meillä on, niin kuin tuossa sanoinkin, että me ollaan tiettyjä asioita, mitä me ollaan haluttu urheilupuolelle viedä eteenpäin, niin me ollaan pystytty niitä mun mielestä viemään eteenpäin ja sitten samalla on kuitenkin koko ajan semmoinen fiilis, että me pystytään tekemään asioita vieläkin paremmin ja se on niin kuin itselle tosi tärkeää, että on se tunne, että tässä on niin kuin saumaa kehittyä, niin tietysti minä itse valmentajana ja sitten myös niin kuin se ympäristö ja sitä kautta tietysti niin kuin on aina mahdollista saavuttaa myös parempia tuloksia ja se on niinku luottavaisin ja innostuneen fiilis. Loistavaa. Hei, kiitos paljon Toni ja tsemppiä seuraaviin haasteisiin. Kiitos.